Ei reijän reikää. Siitä on vesi mennyt suoraan toiselle puolelle pääsemättä tämän putken kautta ikinä sylinterille tai sylinterin jäähdytyskammi. Pienen puhdistuksen jälkeen löytyi tommonen yksi hiton pieni reikä. Jotain luokkaa 4 milliä halkasijaltaan. Muuten putki on ihan ehjä, eli tosta sen kaiken jäähdytysveden sit pitäisi tulla mitä tarvitaan. Ja nyt tehtiin isompi reikä tommosella 6 millin terällä vähän vielä pyöristellä. Ei nyt tullut kyllä lisättyä muita reikiä, mutta ehkäpä tuo riittää. Tuo reikä ilmeisesti pitäisi olla alaspäin, siellä on semmonen kuppi mihin se sitten sitä vettä ajaa, tai syventymä.